Tässä viikon tilastouutiset, hyvää päivää. Uusia henkilöautoja ostettiin vuonna 2019 edellisvuotta vähemmän. Henkilöautojen ensirekisteröinnit vähenivät yli 5%. Etenkin dieselautoja hankittiin aiempaa vähemmän. Sähköautojen ja ladattavien hybridien suosio sen sijaan kasvoi. Sähköautojen ensirekisteröinnit lisääntyivät yli 140% ja pistokehybridien noin 20%. Kokeelliset tilastot nopeuttavat tilastotuotantoa ja tuovat tietoa uusista ilmiöistä. Tilastokeskus on jo vuoden ajan tuottanut innovatiivisia uusia aineistoja ja laskentamenetelmiä hyödyntäviä tilastoja. Tilastoissa on käytetty esimerkiksi Nowcasting ennustemallia, jonka avulla voidaan merkittävästi lyhentää talouden tilaa kuvaavien tilastojen julkaisuviivettä. Kokeellisten tilastojen kehittäjä Henri Luomaranta, voiko kokeellisiin tilastoihin luottaa? Kyllä niihin voi. Nekin tilastot perustuvat huolelliseen testaamiseen. Miten esimerkiksi talouden pikaestimaatti tuotetaan? Se tuotetaan koneoppimisalgoritmin avulla, joka laskee todennäköisimmän seuraavan kasvuluvun. Ja se perustuu taas liikevaihtotietoihin, jotka kertyy tiedusteluista. Kokeellisia tilastoja kehitetään koko ajan. Minkälaisia avauksia on luvassa? Seuraavat tärkeät avaukset liittyy globalisaatioon. Tuotamme arvoketjuanalyysin avulla tietoa siitä, että miten globalisaation hyödyt jakaantuu yhteiskunnassa erilaisille yrityksille ja sitten työntekijöille. Kiitos, Henri Luomaranta. Kiitoksia. Teollisuuden uudet tilaukset laskivat marraskuussa 11% vuoden takaisesta. Tilausten arvo kasvoi marraskuussa vain kemian teollisuudessa. Suurinta lasku oli metalliteollisuudessa ja paperi- ja kartonkituotteiden valmistuksessa. Koko tammi-marraskuuta tarkasteltaessa vähennys oli pienempi noin 2% edellisvuoden vastaavaan ajankohtaan verrattuna. Tilastouutiset taas ensi viikolla. Hyvää viikonloppua!